No niin, se alkaisi olla juhannusta puuteltua. Ja tässä on itekin vähän koittanut vähän veteen happea tämä viimeisimmän episodin osalta, että on tuossa nyt muutamia semmosia sähköisiä toimenpiteitä tehty, mutta silleen niinku ei hirveästi, että on muutama semmonen YouTubelle laitettu vähän sopimuksia ja kirjoitettu englanninkielisiä ja suomenkielisiä perusteluita, että miksi minun mielestä tämä kanavan sulkeminen oli niin sanotusti laiton ja sitten tähän ensimmäiseen laskuun liittyen niin ne perintätoimet pistetty nyt silleen alulle. Mitenkä siellä katsojatkin oli sitä mieltä, että ruvetaan silleen toimimaan, mutta näin. Niin minä nyt vähän aukasen tässä, kun minä olen vähän vetänyt henkeä ja lueskellut vaan aina välillä, kun on joku kommentti tullut, niin siellä on puolesta ja vastaan niitä kommentteja. Se on mulle ihan ok, että voit asettua kumman tahansa puolelle ja näin, minä en pakota, mutta minä kerron nimenomaan oman näkemyksen ja tämä on minun ajatusmaailma ja se, että vähän että miksi minä näen tämän asian, että olen oikeassa. Niin. Minä nyt en ihan jokaista yksityiskohtaa rupea kertomaan, mutta silleen että tästä koko kuviosta nyt sais silleen tällä videolla semmoisen selvyyden, että päästäis tähän. Ja voidaan vaikka aloittaa semmosesta asiasta, että silloin vappuaattona niin ajelin Keski-Suomesta kotiin ja olin aika väsynyt, kun olin sitten melkein koko viikon. Vai olinko mä koko viikon siellä, että ite maksoin hotellit ja ynnä muut siellä ja ajelin sitten hotellin väliä ja aamulla piti olla aikaisin siellä kuvaamassa yhtä uutta tuotetta ja siinä oli sitten otettu vielä yksi toinenkin kuvaaja siihen sitten, että se tekee kanssa videoita siinä, niin siinä sitten meikäläinen vähän joutui oottelemaan ja siinä sitten mä olin varautunut, kun olin ostanut uuden droneenkin, koska se edellinen nyt sai vähän kosteutta ja näin ja se oli, kellekä minä palveluita tuotin, niin sen mielestä ihan paska, koska se ei nyt ollut ihan se huippumalli. No minä semmoisen huippumallin kävin silloin sillä viikolla ostamassa ihan varttavasti, että ei tarvi vinkua siitä, että minun kuvauskalusto on paskaa. Ja sain minä siitä nyt jotain videoita otettua, mutta sekin oli semmonen työmaa, että se ei ihan ollut sitä, mitä mulle oli kerrottu. Ja kun ei päässyt yhtään tutustumaan ja piti tehdä niin kuin hän keksi, että pitää kehittää käsikirjoitukset. No minä niitä sille luonnostelin sitten siinä ja minä sitten näytin, että tässä tämmönen. Että niinku kone käynnistyy ja joku tämmönen drone lentää ja lähestyy ja sitten tulee joku logo siihen näin. Ja ei se edes kattonut niitä. Ja sitten kun päästiin sinne mestoille, niin siellä oli ei niin ihan parhaita ollut ne, että olisi saanut semmoista pitkää hyvää matskua ja sitten milloin oli ovi auki ja milloin huuti jotakin ja ei oikein tiennyt semmoista, että mistä päin kuvaisi ja vähän semmoista hosumista oli se homma siinä ja en ollut oikein tyytyväinen siihen näyttelijään siinä ja sitten siinäkin olin ottamassa semmoista lähikuvaa yhdestä yksityiskohdasta, niin 10 sekuntia olisi kestänyt se videon loppuun saaminen, sen klipin loppuun saaminen. Niin mä sanoin, että ootan nyt perkele vähän. Kun sen piti heti päästä
jollekin ohikulkijalle näyttämään. Että niinku hirveätä semmoista hosumista ja häsläämistä ja näin, niin olin aika ja sitten kun on tosiaan niinku se uupumus, mikä nyt on tullut ihan tästä omista vastoinkäymisistä ja siitä, että ei ole niinku hommat mennyt silleen niin kuin olisi pitänyt. Ja en minä nyt syytä niistä nyt muita, mutta mä syytän itteeni siitä sille, että mä oon tehnyt aina väärän valinnan. Tai sitten, että minun vaisto on yrittäjänä niin pettänyt. Että kyllä se vika on minussa, että niinku minun olisi pitänyt vaistota aikanaan, että ei pienrisupettoa ostaa ja näin. Niin ja sitten olisi pitänyt vaistota, että ei kannata ruveta tähän hommaan. Mutta näin, mutta nämä, että jätetään sitten laskuja maksamatta tai sopimusta ei noudateta, niin kuin toisen osapuolen puolelta, niin niihin minä mielestäni on syytön ja se, että kyllähän se on tämä sosiaalinen media, niin semmonen paikka, että sitten siellähän ne jutut liikkuu, että hyvä kello kauas kuuluu, paha kello vielä kauemmas, että niinku se, että niinku minähän niinku ite niinku tässäkin niinku kun ajatellaan tätä metsäyhtiökeissiä, mikä nyt tuossa oli, että se sopimushomma, niin mä niinku ite jo tiedostin siinä vaiheessa sen, että niinku mähän on se mustalammas, joka uskaltaa aukaista sen turpansa ja kuka saapi sen äänensä jollain tavalla edes kuulumaan. En nyt sano, että mitenkään erityisesti, mutta kumminkin. Ja uskaltaa niinku sanoa, koska mä ajattelin, että tää meni nyt kumminkin ihan päin persettä. Että ja oli jo silloin se tunne, että kun mä vaan näistä vehkeistä irti pääsin, niin ei enää. Mutta ajattelin sitten, että ketkä minun jälkeen tulee tai on sillä alalla ja painii näiden samojen asioiden kanssa. Että olisi yksi esimerkkitapaus, mikä vähän karsisi sitä, että ei sitten nämä sopimuksen laatijat ja toiset sopimusosapuolet niin tekisi ihan semmosia niinku sudenloukkuja tai ihan mielivaltaisesti niin toimisi ja näin, että niin pikkusen ajattelisi myös sitä pienyrittäjiä, jonka henki ja elämä on kiinni siitä, että se, mitä siinä sopimuspaperissa lukee. Ja se on laskenut niin kuin sentilleen ja tinkinyt sen hinnan silleen, että joo, kun pitkä sopimus on, niin tällä hinnalla voidaan tehdä. Ei se ole ajatellut sitä silleen, että no tehdään pari viikkoa tai kuukausi siinä, että tehdään tällä pienellä hinnalla. Silloinhan se hinta olisi ihan niin kuin eri muuta. Että niin kuin ei edes yritetä sitä, niin kuin, mä niin kuin itse arvostaisin sitä rehellistä hommaa, mutta sitten taas semmoista suoraakin. Niin kuin minähän sanon suoraan kaiken. Kaiken niin kuin tässäkin on, että totta kai niin kuin, ainahan nämä asiat niin koitetaan puhua vähän niin kuin omaetuisesti. Että joo, minä myönnän, että hyvin niin kuin kärkkäästi otan asioihin kantaa ja näin. Mutta niin kuin tässäkin tapauksessa, niin tässä on kaksi aika vahvaa luonnetta vastakkain. Ja se, että nyt tässä keississä niin minuahan on aliarvioitu niin kuin ihmisenä ja näin. Tai minä olen kokenut. Se sanoo, että minä olen kokenut, että minua on aliarvioitu ja minä olen niin kuin nobody ja näin. Niin mä varmaan nyt sitä menetettyä itsetuntoa ehkä saatan, en minä nyt tarkoituksenmukaisesti, mutta voihan tätä kuvitella, että minä niin kuin boostaan sit sillä, että mä en olekaan ihan nobody. Mä en haluaisi, niin kuin, että tää menisi niin kuin näin radikaalisti. Että minä olen sanonut jo silloin aikaisemmin, että meidän pitää varoa mainehaittaa takuuasioissa ja toimitusten tämmöisistä, jos luvataan jotakin.
niin siitä pidetään kiinni. Ja se, että minä kerran annoin palautetta semmosesta, että minä lupasin minun suulla johtajan sanoilla asioita ja minä sain sen paskasti niskaan, koska se ei toteutunut. Niin minä sitten yritin siitä sanoa, että tämän tiedon pitäisi kulkea paremmin, mutta minä aloin kuulemaan hänen painetta ja hän oli sitten se uhri, että mä yritän niin alistaa, että selvä, antaa olla sitten, että yritin niin kehityskeskustelua, että niin tässä asiassa olisi minun mielestä hänessä parannettavaa, mutta heti tyrmäys ja semmonen niin hyökkäys vastaan, että älä halua painetta hänelle ja että näin. Niin. Mutta mennään nyt, jatketaan vielä siitä, että miten tämä keissi sitten niin eteni, niin minä kun sieltä pääsin sitten sieltä Äänekoskelta kotiin ja olin aika loppu ja olin siihen jatkuvaa soittelua ja siihen niin kuin, mä en nyt sano, että paskan jauhamiseen, mutta niin kuin semmoisen jonnin joutavaa, että niin kuin siihen kontrollointiin, että mitä teen ja missä meet, kuka on sulle soittanut ja näin. Ja sitten kuuntelen niitä samoja juttuja, mitkä se on kertonut monta kertaa, koska se ei muista sitä, että se on mulle kertonut, koska se sitten soittaa jollekin muulle työntekijälle tai tämmöiselle, jota se sitten vähän kontrolloi ja kertoo niitä samoja juttuja. Ja sitten siinä kävi se homma, että ne jutut vähän aina sitten, kun saattoi väliä olla, niin vähän muuttu sitten. Mä tajusin, että näistähän on niinku, että asia saattoi olla vähän niinku siihen suuntaan, mutta sitten saattoi se lopputulos vähän muuttua. Että saattoi olla joku määrä sitten ihan jotain muuta. Tai sitten se, että kuka sen oli lopun viimeisten toteuttanutkin näin ja muuttua, mutta 5 niistä niin soitti mulle, koska minä olin siinä lopussa, niin kuvannut, minä olin käsikirjoitukseen laittanut ja oltiin käyty hänen kanssaan katsomassa paikat, että tästä ja näin paljon heidän omalta tontilta ja tuota asti menee rajaa. Selvä. Minähän lopuksi sitten, kun olin siihen käsikirjoituksessakin kirjoittanut sen, että otetaan semmonen timelapse, että tehdään tietty alue nopeutetusti, niin näkee sen tehokkuuden. Näin, hyvä. No, hän rupesi mulle viestiä laittamaan ja haukkumaan ja sitä, että minä en niin kadu ja näin, että ei jos saanutkaan leikata. Ja minä vielä sanoin tälle toiselle kuvaajalle, että pitää vielä, kun minä olin sitä konetta purkamassa lavetilta siellä, niin koska vaihdettiin paikkaa sitten sinne hallille siinä lopussa, niin että käy varmistamassa ja nekin oli käyneet katsomassa sen paikan. Se minut siinä haukkui ja mä rupesin siinä jo sitten pillastumaan jo viesteissä, sitten se soitti mulle ja rupesi siellä niinku moittimaan minua ja mä siinä olin vanhempien luona, niin oli vanhemmat kuulemassa ja jos lapsettiin olla, niin mä sille sanoin, että ite koristaa yhteistyö päättyy tähän ja löin luurin korvaa sille ja ei mennyt montaa minuuttia, niin se puhelin, mikä oli minun myyntipuhelin, niin siitä meni liittymä kiinni ja meni kaikki sähköpostit ja tämmöiset niinku, jopa semmonenkin yhdet tunnukset sulki saman tien, että millä minä niinku loin laskuja, että jos olin tehnyt töitä niin, ja minulla oli laskutusperuste, niin minun piti sieltä laskutusohjeen mukaan niin ottaa tiedot, että pystyttiin kohdistamaan se työ siihen. Niin sulki sen, että en päässyt niin laskua tekemään. Mutta ei siinä mitään, että en mä siitä nyt rupea mitään ja näin. Ja mä sitten laitoin sitä melkein samalta istumalta, laitoin pitkä sähköposti ja kerroin, että miltä minusta tuntui ja mitä minä olen kokenut. Nimenomaan niinku semmoista niinku kaltoinkohtelua. Ja sitä, että minusta ei niinku hirveän hyvältä tunnu se, että se niinku selän takana syyttää niinku jotain työntekijöitä varkaaksi tai sitten jos jollain työntekijällä sillä on joku oma meno tai se on niinku vähän niinku puoliksi töissä, että se niinku tekee kahta hommaa laskutuksella, niin
se on ihan paskaa se toinen homma ja näin. Niin. Se ei ole hirveän kivaa kuunneltavaa, kun mä tiedän, että se oli se paskan jaahanta minunkin selän takana. Ja kun se teki sitä välillä sitten, kun sille huono hetki sanoi, niin se ihan niinku töksi tulla niin semmosia älyttömiä juttuja sieltä, että niinku huhhuh. Ja sitten oli semmonenkin juttu, että oli ulkopuolelta ostettu palveluita, ihan eri palveluita. Tai no oikeastaan vähän samojakin palveluita oli, mitä minäkin heille tuotin. Mutta niin kuin näin, niin sieltä niin kuin hän otti silmätikuksi. Minä en varmaan syytä tiedä, koska nämä ovat toimitusjohtajan puheita, mutta otti silmätikuksi yhden henkilön ja sen jälkeen niin kaikki se vapaa-ajallakin, mitä se teki, oli perseestä ja näin, koska asuvat todella lähekkäin. Ja minä en ole ollut tämän henkilön kanssa missään tekemisissä, hän ei ole minun yhteyttä ottanut, enkä minä ole, mutta mulle jäi se mieleen, että mitenkä hän käytti niin kuin aikaa ja omia voimavarojaan siihen, että hän niin kuin sorsi sitä ihmistä, kun hän olisi voinut vaikka lukea sen käsikirjoituksen, että tässä tehdään tämmönen juttu. Se olisi ehkä vältytty tältäkin pilvastumiselta. Ja minähän siinä sitten muille osakkaille oli jo sillä viikolla sanonut, että kun sopiva hetki tulee, niin mä nostan kytkittä, että mä alan olla aika täynnä. Mutta en mä arvannut, että se niinku ihan heti tulee, että niinku mä vähän niinku ootin, että olisi tullut semmonen hyvä hetki, että olisin voinut sanoa, että nyt on kuule semmonen juttu, että minä en pysty tuottamaan sulle näitä palveluita silleen niin kuin kuuluu, että minun pitää nyt jäädä pois ja näin, että niin olisin päässyt silleen kevyesti pois siitä. Mutta kun se tuli sitten se räjähtäminen sitten itsellekin siinä, niin ei sille niin kuin oikein mahtanut mitään. No sittenhän se homma eteni sitten siihen, että sieltä tuli niinku vastusta, tämä on selvä ja että voin yhtä palvelua niinku tuottaa etänä, että lopetetaan nämä muut näin ja tälleen näin, mutta mä sanoin, että en suostu enää ja sitten sovittiin, että menen niinku se seuraavalla vapun jälkeen menee heti, niinku siellä oli minun koura niin hakemaan ja vien tietysti puhelimen ja mitä oli sitten niinku kovalevyä ja tämmöstä ja mä sitä, että kun mä en pysty sitä laskua tekemään niin silleen niin oikein oppisesti. Se, että joo, katsotaan kaikkia on, että kaikki maksetaan niin kuin kuuluukin ja tehdään rätinkiä näin silloin ennen. No, minä menin sinne sitten ja se oli alkuun vähän, se tunnelma oli vähän jäykkä, mutta sitten siinä oli muuta tätä vähän niinku henkilökuntaa siinä niinku, ja semmonen niinku, semmonen kaveri, joka niinku vähän pystyi niinku paikkaamaan vähän niitä Kimmo-juttuja ja silleen, niinku, että Kimmo varmasti itsekin tietää, että jos hänellä ei tätä yhtä henkilötä ois, niin voisi olla aika vaikea tehdä mitään sopimuksia. Että osaa puhua ja osaa jopa kuunnellakin. Että se niinku tasapainottaa sitä hommaa. Ja kahvilla oltiin ja sitten vähän kaheltiin niitä laskutusjuttujakin. Se tuntui hirmu vaikealta ja me menisin sanoa, että katsotaan vähän myöhemmin. Ja että mulla ne on yläällä, koska minä otin aina kun oli niinku joku, niin mä otin aina niinku, koska minä jo silloin tiesin, että tämä mies osaa olla hankala. Että kaikki pitää olla niinku todisteena, että pystyy näyttämään. Jo silloin kun aloitin tämän homma, oikeastaan jo ihan silloin kun aloitin tämän homman, kun mulle ensimmäinen koura tuli, niin mulle oli jo silloin sanottu, että ole varovainen. Ja siis kyllähän mä niinku huomasin niitä juttuja ja näin sitten niinku vähän ajan päästä, että ei se niin auttavainen ollut. Paitsi silloin kun vähän niinku se hyöty siitä, että hän on se auttava enkeli, niin silloin niinku, kun sillä
kun minä muutaman kerran sille jo tulistuin silloin jo aikaisemminkin tatuoinnista ja vaikka mistä muustakin, niin tulistuin sille puhelimessa, kun saattoi soittaa aamulla niin viikonloppuna 7 aikaa, että mitenkä minä on huumeiden käyttäjä tai joku narkomaani, kun mulla on tatuointi ja näin. Ja sitten se, että kun olin menossa yhtä tuttavan hommaa tekemään tai avuksi, he hakivat koneita pois tuosta naapurikunnasta, niin meni sinne silloin talvella, niin avuksi, että suohan ne koneet kyytiin, niin sitä ei jos saanut tehdä ja näin. Niin. Mutta anyway, niin mulla oli sitten katon niistä oli joku olin suorittanut jonkun työn, niin mä otin heti niinku todisteet siitä ja sen pohjalta sitten tein sen laskun ja sitten sopimuskin oli, että niinku yhdestä rivistä siellä, mitä se vähän, että niinku siellä lukee, että tapauskohtaisesti sovitaan ja minä sovin sen tapauskohtaisesti se hinna ja se on itse asiassa ihan ok 2 tuotteesta ja sitten tää videonpoistohomma, niin mä en oo siitä laittanut mitään siihen ja olisi menty ihan hyvin, mutta sitten kun se lupasi laittaa ne mulle niin se pitkutteli sitä ja se laittoi mulle sitten semmoisen lopetussopimuksen ja se lopetussopimuksessa oli niinku silleen, että minä on niinku vihamielisellä toiminnalla johtanut tämän homman siihen, että he purkavat sen sopimuksen. Ja mä silloin, että niinku nyt ei. Ja sitten mä otin vähän yhteyttä tuonne semmoiseen henkilöön, joka näistä asioista ihan oikeasti tietää enemmän kuin minä. Se sanoo, että älä missään nimessä kirjoita tohon mitään. Että siinä vaiheessa, kun mä veän nimeä alle, niin se voi lyödä mulle sitten sen. Siellä oli niinku semmonen sopimuksessa, että jos minä toimin niinku hyvän kauppatavan vastaisesti tai jotenkin, niin mulle tulee tietty sakko siitä. Niin, että älä missään nimessä, että se maksattaa sulla sen seuraavaksi. Ja mä en siihen sitten suostunut ja mä laitettiin sinne semmonen, että mitenkä se oli oikeasti mennyt, että minä on vähän työuupumuksen nojalla ja sen, että en ole työkykyinen ja on näin, että en kestä kovaa painetta ja tämmöstä, niin sen nojalla, mutta se ei kelevannut sille. Ja silloin mä ajattelin, että nyt veitäis tää kortti, että ennen kuin se kerkii laittamaan sitä kirjallista ilmoitusta, että ne videot poistaa, että mä poistan ne maksullisesti, koska sehän ne videot, mitä siellä oli minunkin kanavalla, niin niitä oli aika paljon katsottu ja siellä oli sitten kaikkea muutakin samassa videossa, että touhuttiin sen Raktorin kanssa ja näin ja oli Esa ja Markkua ja olin aika paljon nähnyt vaivaa niiden eteen pitkiä videoita ja näin, niin mulla oli kanava hito hyvässä kasvussa silleen, että ei mä nyt sano, että rikkauksia, mutta silleen, että kun sievästi olisi elänyt ja tehnyt noita videoita tässä pikkuhiljaa, olisi vähän kahtonut, että ostaako välttämättä kokista jääkaappiin vai tyytyykö mehutiivisteeseen, niin olisi voinut pärjätä. Mutta nyt se teki ne vähän sallapäin ne ilmiannot, niitä 3 tulloa, niin kanava poistui ja mä tein vasta ilmoitukset ja ne ei mennyt läpi, koska väitetään, että ei jos oikeutta käyttää heidän logoa ja näin, niin niin. Mutta nyt meni se ja sitten mitä nyt tälläkin kuule oli kertynyt niitä mainostuloja, niin ne meni siinä ja mä siitä sitten sen verran suivannut, että mä sitten selvitin, että voiko tästä laittaa semmosen uhkavaatimuksen. No, tai vahingonkorvausvaatimuksen. Niin kyllä voi. Minä laitoin sinne semmosen vahingonkorvausvaatimuksen, että koska siinä on semmonen, että jos se kanava
sulle jotain, niin me en enää henkilökohtaisesti saa tehdä niinku, uutta kanavata. No totta kai hän tekee uuden sähköpostin ja näin, tai tekee yksityisenä tai yrityksenä, niin kyllähän niitä voi pitää vaikka 100. Mutta näin, niin niin se lakkautti sillä niin kuin meikäläisen tämä vähän elinkeino ja sen, että mä näillä venevideoilla olisin voinut pitää sitä kanavata yllä, ja sitten kun olisin tervehtynyt, niin olisin voinut tehdä vaikka yhteistyövideota ihan mistä tahansa muusta kuin energiapuukourista. Mutta ehkä tällä konealalla olisin säilynyt, ja mulla oli siinä vetämässä niinku pari juttua, mutta mä sanoin, että mä en ole vielä niinku kunnossa, että katsotaan sitten kun meitsillä niinku pää kestää ja niinku näin, että mä haluan nyt niinku niinku vaikka rahaa tarviisin, niin mä en jaksa enää juosta rahan perässä. Niin nyt mä en oikein pysty, koska se kanava se oli jo jonkin verran vanha ja siellä oli ne tilaajat ja sinne oli kaikki ne vanhatkin videot, niin niitäkin kun kahtoi, niin aina sieltä tuli se niinku enemmän, niin nyt ne kaikki poistu. Et siellä olisi ollut niinku semmonen pieni niinku, vähän niinku, että se kasvaa korkoa koko ajan. Nyt se niin pääoma sieltä niinku hävisi kokonaan. Ja se, että jos mä rätäsen nuo sinne kaikki videot, eihän mä niitä olisi saanut mihinkään mahtumaan, mitä kaikkia siellä oli, niinku omiakin videoita, niin olisi aika hölmö ollut, että mä olisi kerralla tullut uudelle kanavalle kaikki. Ei kukaan olisi niitä kahtonut, niin siinä tuli ihan niinku semmonen merkittävä taloudellinen vahinko silleen se, ja mä laitoin semmosen lasku, että niinku tai sen vahingonkorvausvaatimuksen, että kun sinä, että mä en voi tehdä uutta, että jos olisi mun elinkeino ollut eläkeikää asti, niin se korvaussumma on varmaan aika pieni siihen nähden. Ja siellä oli semmonen, että jos se poistaa ne, tai siinä oli vielä sitten toiseltakin sähköpostilta laitettu yksi, mutta että siinä laitettiin sinne, että kun poistatte nämä siihen mennessä, että minä pystyn sitten itse poistamaan ne videot niin kuin silleen, niin kuin, että klik pois, niin silleen sovinnollisesti, niin se ei astu voimaan se vahingonkorvausvaatimus, mutta ei vaikka kuinka muistuteltiin ja näin, niin ei antanut periksi sieltä, että se halusi ajaa minulta tämä Tube-kanava alas ja ajaa, varmaan tämän TikTokinkin yrittää ajaa, ja on tullut aika paljon noita näistä videoista niin ilmiantoja, mutta ne ei ole onneksi mennyt läpi että sille, ja tää TikTokkihan, niin tästähän nyt ei saa mitään, että niinku tää on vaan niinku tämmönen hupi juttu, että näin, mutta ja sitten ollaan nyt siinä pisteessä, että se ensimmäinen lasku, missä oli ihan oikeita töitä, niin se on nyt ihan perinnässä, ja siinä taitaa nyt kohta tulla eräpäivä siinä vahingonkorvausvaatimuksessa, mutta eihän se sitä suostu maksamaan. Mutta ei se sitä ole kunnolla reklamoinutkaan, eikä niinku ensimmäistäkään, että semmonen reklamointi ei riitä, että en maksa. Vaan se pitää niinku reklamoida ja perustella, että miksi, että on ollut huono työnlaatu tai ei ole toteutunut sovitulla tavalla. Tai niinku, mutta kun minulla oli niinku heti, niinku, mutta se, että niinku on ollut apuja, jotka niinku näitä asioita on hoitanut, niin jelppoamassa siinä, että miten pitää toimia ja näin, että sen verran ne on sanonut, että ei pitäisi niinku, ei kannattaisi provosoida, mutta se, että mä itse teen päätökset, ja kyllähän tuossa niinku, kyllä siinä veri välillä vähän kiehahteli tuossa, että kun tehtiin tiedotteita, että on jouduttu kiristyksen uhriksi, mutta niinku, hänhän kuvittelee todennäköisesti, että on näin, ja hän on niinku päättänyt silloin, että on oikeassa tässä ja minä olen rikollinen ja näin, mutta niinku, olisin mä voinut antaa olla ja enkä tännekään mitään, mutta mä en ole sanonut siltä mitään.
Olisi vaan pitänyt kirjoittaa joku lippulappu siinä, että kun olisin vaan ollut hiljaa ja sitten se olisi sitten maksanut mulle ehkä, niin kuin, ja sitten mä olisin ruvennut kyselemään, että hei, mitenkäs nämä palvelut, niin se olisi viitannut vaan kintalla, että ei näin. Ja itse asiassa niistä käytiin semmoinen keskustelu silloin ja se lupasi niistä tälle face to face silloin, kun kävin sen kourankin hakemassa, mutta se ei siihen lopetussopimuksenkaan laittanut niistä mitään. Ja silloin mä laitoin sille viesti, että pitäisikö pikkusen skarpata ja muistaa mitä on puhuttu. Niin. Tää on silleen niinku ikävä juttu tämä, että en niinku nauti tästä, että niinku ois ollut ihan kivaa niinku silleen, että mä oisin niinku saanut niinku sanoa, että joo hei nyt loppu tai silleen niinku. Vähän oli ajatus, että kun mä pääsen seuraavan kerran laskuttamaan, että mä en nyt oo hirveästi luottanut enää, että kun pääsen niinku silleen, että niinku ei jos töitä sisässä, niin sitten siinä silleen niinku, että jos se jättää, niin silleen jäisi muutama sata, niin joo antaa olla, että oli, että niinku näin, mutta kun sinne ei jäänyt ihan muutamaa satasta, että siellä oli niinku ihan oikeitakin palveluita myyty ja tehty sen eteen niinku töitä ja sitten on semmonen, että niinku jos toinen vielä vähän simputtaa ja kimputtaa, niin mä en haluais kuunnella sitä, että koitan niinku viimeiseen asti, että niinku työntilaaja ei pääse sanomaan mitään pahaa, mutta sitten kun se jatkuu, niin sitten se tulee se poksahus jossain vaiheessa. Siinä kävi silleen ikävästi ja mä oon nyt yrittänyt koko tämän videon sanoa sitä. Mua niinku harmittaa tämä, että tää meni näin, koska tämähän on nyt henkilökohtaista. Tämähän ei tää yhtiö liity millään tavalla muuta kuin, että tämä henkilö, jonka kanssa meillä on napit vastakkain, niin on sen toimitusjohtaja ja omistaja, mutta siellä on osakkaita, jotka on niinku hemmetin hyviä tyyppiä ja näin, että mua niinku harmittaa ja mäkin yhdelle osakkaalle sanon, että jos se hoitaa tämän homman, tämä toimari, niin ei tule mitään paskamyrskyä, mutta kun ei hoitanut, niin tuli paskamyrsky siitä. Että totta kai mä tässä omaa etuani ajan, mutta niinku se, että niinku jos ollaan metällä, hirvimetällä, niin ja mulla on 308 selässä ja sitten ilmakko, niin en mä sitä hirveä rupea sillä ilmakolla ampumaan, että kyllä mä otan sen kivääri siitä ja sillä lopsautan sen hirveä, että se varmasti niinku kaatuu, että niinku pelaa varman päälle, että mulla nyt oli vaan tämmönen ase käytettävissä, että niinku tämä some ja se on vaan, kun tässä nyt sitten en mä nyt toivo, että niitä kouria menisi kaupaksi, mutta niinku jos tässä ei olisi tätä toimaria, niin en mustamaaloisi yhtään. Että se on vaan kun sitten sitä tämän toimaria minun välisistä, niin sitä kärsii sitten muutkin. Ja tekis meillä kyllä sanoa, että kun joo, on siellä, jotkut on sanonut, että se on ihan paskakoura ja näin. No, that's it, joo. Kyllä minä tiedän mitä heikko on. Mikähän ei ole palaamis. Ja oli siinä minunkin kourassa niin semmonen, että siitä nyt sylinteriparit katkesi silloin yhden. Mutta siinäkin oli vähän sitä tuotekehityshommaa, että siinä niinku venttiili oli niinku alimitoitettu, mutta sehän oli nyt siinä meikäläisen viimeisessä vedoksessa niin semmonen, että ei muuten ahistanut eikä ollut mitään ongelmia. Että se saattoi johtua siitä, mutta mä hitsasin ne, kun ei ollut sopivia sylintereitä hyllyssä, että pääsi sillä töihin, niin aika huonosti oli hitsattu ne silimukat siihen päihin että saattoi kyllä olla vähän sitäkin siinä, tai sitten se, että kun se niin nopeasti lopsahtaa auki niin ja kiinni, että kun tyhjiltään paukatetaan kiinni, niin
neuvot pyrkii jatkamaan matkaa, vaikka sylinteri on pian just, että repiikö se sen auki. En tiedä. Mutta se oli mun mielestä hienoa tuotekehitystä, että se niinku minulla ajettiin ja siihen tuli vikaa ja heti päätyi minuutit sylinterit vaihtui kaikki silleen sen, niinku, että se meni niinku mun mielestä niinku oikein siinä. Silloin mä ajattelin, että niinku tää tuotekehityshomma, tää toimii, mutta niinhän se on. Ruvetaan parisuhteeseenkin. No, se on taas meikäläisen juttu, mutta aina alkuun on se kuherruskuukausi ja se toisen naama ei vituta yhtään, mutta jossain vaiheessa se rupeaa arkiintumaan ja rupeaa sitten ne molempien huonommatkin luonteenpiirteet sitten paljastumaan. Että tässä kävi vähän samaa juttu, että tässä rupesi liian paljon toistamme naamoja, tai oikeastaan voisi sanoa, että ääntä kuunneltiin joka päivä useamman kerran puhelimessa ja aina se 45 minuuttia vähintään niin oli aina se yksi puhelu sitten lisäksi vielä. Ja sitten esimerkkinä mullekin oli yksi semmonen, että minun poikaan liittyvää asiaa soitettiin mulle iltasella niin kuin lastenkodista. Niin mä sanoin, että soittaa, mua koputtaa. Se sanoo mulle, että ei kun sä puhut nyt hänen kanssa ja näin. Mä silloinkin räjähin silleen, että kuule hei, että niinku, jos ne soittaa perhekodista minun lapsen asioista, että kun jotakin oli sattunut silloin, niin silloin minä vastaan. Ja mä soitin sille takaisin ja sen puhelun kuuli vielä yksi osakaskin, että mä sille sitten kerroin, että mitä sillä oli sattunut. Ei sillä ollut kyllä empatiaa yhtään. Että eihän tuossa nyt pahasti käynyt ja näin. Mitä vittua. Mutta se on semmonen. Mutta joo, mä ajattelin, että mä teen tosi lyhyen videon tästä kännykällä kuvaa, mutta tästähän tulikin aika pitkä. Niin kiitos jos jaksoit kuunnella ja pahoittelut siitä, että on tämmösen mylläkän tiellä nostanut niin katsojille ja tämän kyseisen yhtiön työntekijöille ja muille osakkaille, mutta tämä TJ, niin en hirveästi kyllä pahoittele, että enemmän minun suunnastaan niitä sovintoehdotuksia tullut. Semmosia, mitkä olisi ollut niinku reiluja molemmille. Mutta kun ei yhtään anneta siimaa, että niinku siinä meni pieleen, että kun valheellisesti ruvettiin sanomaan, että minä on niinku, että niinku se irtisanominen on heidän puolta, vaikka niinku minä olin ihan kirjallisesti se irtisanomisen vielä heti perään laittanut sen puhelun päätteeksi selkeästi, että niinku väitettiin, että niinku vihamielisen toiminnan takia. Ja sitten sitä, että kun ne videot haluttiin pois sen takia minun kanavilta, koska niistä nyt ei sitä mainosta tullut, mutta mitä tossa nyt on näitä seuraajiakin jututtanut tuossa Tahkolla ja vaikka missä nyt on juhannuksenakin käynyt ja Järverissäkin, kun nimmaria tullaan pyytämään ja näin, niin että niinku siellä oli mehtäkoneukkoja ja oli siellä jopa akkoja, jotka ei, ne oli ajatellut, että se on ihan semmonen pieni nyrkkipajaa, mutta sitten kun mä rupesin touhuumaan sen kanssa, niin että kun TikTokissakin tuli niinku ihan jonnin verran vastaan niitä videoita ja just, että niinku meitsikin vielä sitten asiakkaille, että tehkää vähän videota ja näin. Ja siinäkin oli semmonen, että yksikin kauppa, niin mä kysyin tältä johtajalta, että voitaisko tehdä semmonen, että laitetaan niille lahjakortit. Joo, kyllä. Että ne tekee vähän videota. No, mä olin silleen luvannut. Mä sitten sanoin, että mites ne lahjakortit. Joo, ei me laiteta mitään. Että ei semmosia, että saa mennä lupaan. Aha. No, en mä nyt viitti asiakkaalle mennä ja sille asiakkaan kuljettajalle sanomaan, että joo, ei me niitä laitetakaan. Että kun minä olin luvannut, niin mä ostin ne omaan piikkiin ne IKH-lahjakortit. Enkä laskuttanut. 2 50 lahjakorttia laitoin. Että siinä oli vielä hirveän hyvä idea oli sillä
niin sillä urakoitsijalla siinä kouran hyövyntämisessä, tai oikeastaan enkkonen pihtien käytössä. Että mun mielestä se oli ihan hieno, vaikka parempihan se olisi ollut, että siihen olisi se kerää otettu ja näin, mutta niinku tommonen niinku, mun mielestä tommoset on niinku hienoja juttuja ja mä teen sitä niinku silleen, että niinku asiakkaan tarpeen mukaan. En mä väkisin rupea sille myymään keräintä, jos ei tarvi sitä. Kun helpommin se ostaa sen ilman keräintä sen koura ja sitten päivittää vaikka 2 vuoden päästä sen keräimen. Et silleen niinku, mä ajattelin ihteni siinä niinku asiakkaan silmiin. Sitä mä niinku, no, tää niinku ärsytti se, että niinku, kun ei voinut niinku myyjänä luvata mitään, niinku, ajatellaan vaikka, että niinku, mistä minä kaivinkoneenkin ostin. Mä laitoin myyjälle viestin, myyjä vastasi heti, että joo, kyllä onnistuu tai tehdään näin. Ei se kerennyt kysyä siinä vaiheessa johtajalta, että toimitaanko vaikka takuasioissa näin. Niin minun piti sitten niinku ehtiä sopiva hetki, että sitten kun soitat sille ja kuuntelet, että aha, nyt on muuten huono hetki, niin koetat sitten lirkutella sille kaikkea semmoista niinku, käyttää aikaa siihen, että niinku ootat, että sieltä tulee se hyvä hetki ja saat vähän pehmiteltyä ja johdateltua sen siihen, että se vastaus on semmoinen myönteinen. Että sieltä ei ole sille, että jos se asiakas on persistä ja se on käyttänyt sitä väärin. Niin vaikeeta oli, mutta harmi sille, että kun tuote olisi minun mielestä ollut niin kuin hyvä. Ei se nyt valmis ollut ja jokaisessa on heikkoutta se ja näin, mutta niin kuin kaikkia, mitä minä olen käyttänyt. Mä en ole kaikkia käyttänyt tai silleen, että on saattanut vähän kokeilla, niin kuin sitä moipuakin vähän kokeilin. En mä rupea niin sanomaan, että onko se paska vai hyvä, koska mä en ole mitään kuin kokeillut. Ja sama, että niin kuin jotkut vertailee, että Ponssi on ihan paska, sillä että on joskus niin kuin 2 puuta tehnyt jossain laanin kuppessa ja siinä on niin kuin ainut se, että se on niin kuin 5 minuuttia haronnut nappeja siitä ja se on jonkun rivun kautta. Se on ihan paska mehtäkone. Niin se on mun mielestä silleen, että niillä pitää tehdä töitä ja sitten niinku, sen pitää niinku tuntua työltä tai semmoiselta niinku jouhevalta sen homman sillä tuotteella. Ja just, että niinku muutaman minuutin kokeilun perusteella niin ei voi mennä sanomaan, että onko se paska vai ei. Koska ne aha-elämykset tulee sitten siinä pitemmässä juoksussa semmoisessa niinku ongelmatilanteissa tai vähän erilaisissa tilanteissa. Niin, että näistä, mitä minä olen käyttänyt, niin on niinku, paras oli niinku minulle. Mutta siitä puuttu sitten joitain ominaisuuksia, mitä minun toisen kilpailijan kourassa oli. Siinähän oli paljon enemmän ominaisuuksia, että ne kun olisi yhdistänyt niin, ja näin, niin olisi tullut huipputuote. No semmonen siellä on, koska mä oon sanonut, että tämmönen pitää tehdä ja siitäkin niin hirmu höyryllä piti sitä niin kuin ruveta tekemään ja minä jo kerkisin sopia, että missä käyn vaan ottamassa niin kuin promokuvat ja nämä ja sitten sanoinkin, että joo et menekään ja näin. Ja, että niin kuin kun saatat tehdä jotain asiaa, niin kuin vaikka tähän tämmöiseen sovitella jotain venttiileitä tämmöiseen uuteen siellä. Ja sitten se niinku tullaan sanomaan, että joo, kun sun pitääkin mennä tekemään tuota ja sitten 2 viikon päästä se olisi pitänytkin tehdä, niin on muuten aika vaikea touhuta. Mutta eihän siinä, niin mä lähden katsomaan mitä kissanpennulle kuuluu, niin jatkellaan sitten seuraavassa videossa, että en oo venettäkään nyt. En oo sille oikeastaan tehnyt mitään, enkä oo jaksanut mitään kuvaushommia tehdä, enkä oikeastaan mitään muuta, että ollut vaan ja vähän tuolla käynyt ihmisten ilmoillakin, että ei oo silleen niinku ollut hirvetä fiilistä, että on mä vähän tuossa nyt pihaa laittanut ja jotain pientä tuohon veneeseen tehnyt, mutta niinku semmoista niinku
semmoista kuvaustatsia ei enää oo kyllä. Että enemmän mä olisin niitä puostellut noita veneen laitteluvideoita ja pihamaan laitteluvideoita kuin näitä, että tässä nyt ruvettiin tappelemaan. Mut joo, nyt loppu. Ensi kertaa. Moro!